Pystyn Hyrylle ja Hyry tulee paikkaan ja mikä laukaus! Matala laseri ja maalintekijänä Arttu Hyry! Muttu tajumaan äkkiin, ettei villi eläintä voi sulkea häkkiin. Koivisto pelaa maalin edustalla ja sinne menee! Kärpät tulee tasoihin! Ankuja, sä saatat mua sättiin. Muttu tajumaan äkkiin, ettei villi eläintä voi Arttu Hyry lähtee nostamaan seuraavaksi oululaisyökkäystä ja viilettää alun.